Tänään vietetään täydellinen kesäpäivä talvella. On täällä edelleen vähän kylmä autossa. Kyllä tuolla. Silti kylmää. Oli hyvä, kun kävin tuolla, niin kaikki, jotka tuli taas vastaan tuolla, jokainen kääntyi perään kattoa, että mitä sä poika oikein teet täällä pakkasessa, oot kesävaatetuksessa. Antakaa mun tehdä. Oikeesti, ottakaa hetki mun niinku kahvikupposelle. Siis tsiikakkaa tätä. Mä en tiedä mitä noi läiskättä. Ehkä sille tulee muodonmuutos. Mut kattokaa, siinä on nuuskamuikkunen. Se on vähän niinku meitsi. Oman tien kulkija. Se on täydellinen kesäpäivä. Täydellisessä kesäpäivässä on lämmi. Täällä nyt ei hirveen lämmi oo, mut se ei haittaa. Täällä paistaa aurinko. Aurinko, sehän on niin iso juttu oikeesti kesää. Täydellinen kesäpäivä ilman aurinkoa, se ei oo täydellinen kesäpäivä. Fleda on mintissä. Oli kuumaa, oli vähän kuumaa. Ajattelin tulla, kun vietetään tämmöstä täydellistä kesäpäivää, niin ajattelin tulla juomaan nää tjufeet tänne ulos, kun täällä on oikeesti ihan sairaan nätti keli. Mä en tiedä, miten tää onnistui, tää videon ajoitus just tähän. Täällä ei se ole kovinkaan kylmä. Tää siis aurinko, tää lämmittää yllättävän paljon. Mut siis, ja ei sun mutsi, vaan mut siis. Täällä on niinku ihan kesä, jos sä ei laske sitä, että täällä on lunta ihan pirusti. Mut eihän sitä tarvi ajatella. Aurinko paistaa, hyvää mieli, kahvia, jee, kaikilla on kivaa, nautitaan päivästä, pidetään hyvä päivä. Tästä tulee hyvä päivä, kun me päätetään, niin let's go, vamos! Siis nyt on aika lähteä tuonne tekemään kesäaktiviteetteja, mitä mä oon kysellyt Instagramissa. Ja kiitos paljon, niin on tullut aivan sikana oikeesti. Mun kaveri ei tiedä, että mä teen tällaista videota taas tänään, ja mä oon nyt hakemassa sitä, ja tuolta se tulee, joten katsotaan mikä on se reaktio. Moro. Ei taas. Täydellinen kesäpäivä. Eli tänään me tehdään kesäaktiviteetteja, mitä sä tekisit kesälläkin. Muistatko, mitä sulla viimeksi kävi sen ensimmäisen videon jälkeen? No? Sä olit viikon melkein kipeen. Niin! Ei ole 25 astetta pakkasta. Kelaku on hyvä aurinko tossa ja ei tuu kylmä. Kylmä on vain mielentila. Niinhän se oli viimekin videossa. Mä just tunnen, mitä on vaikuttu. Niin jäässä. Mitä nyt sisällä? Mä oon aivan jäässä. Mä oon aivan jäässä. Avaudu. Tällä kertaa lähti Strawberry Lemonade Celsius mukaan, mikä on hyvä tuote meikäläisen mielestä. Mä oon viettämässä tänään täydellistä kesäpäivää, niin... Silmät kiinni tonne lähelle aurinkoon ja... Pihkelet, että istut laiturilla ja... Niin, onneksi paistaa sentään aurinko tuolla. Mitä mä sanoinkin? Niin, kyllä. Siellä pääsee jo ihan kesäfiilikseen. Pääsee, kun laittaa silmät kiinni ja mietiskelee tuolla. Vaikka tietää, onko tuote hyvä, niin silti pitää aina testata. Ja onko edes hyvä vuosikerta? Ei oo hyvä vuosikerta, ei napsahtanut kunnolla. Maistuu ihan vehkeelle. Ai vehjettä oot maistanut? En! Nyt otetaan ensimmäinen ehdotus Instagramin puolelta, mitä tehdä täydellisenä kesäpäivänä. Täältä on tullut semmonen ehdotus, kun roadtrippi spontaanisti jonnekin, missä ei ole vielä tullut käytyä. Tiedät sä, mihin me ollaan menossa? Lofoten. Ei mennyt ihan sinne asti. On ihan täydellinen esimerkki ja täydellinen kohde, missä ei ole tullut vielä käytyä, niin lähdetäänkö sinne? Lähdetään vaan. No niin, mennään. Nyt kyllä hommat meni vähän vihkoon nimittäin. Nyt me aloitti ihan spontaanisti poliisin puheelle. Asiat meni pikkusen vihkoon. Tee kärkeen lähtee nyt kyllä tonne poliisin puheelle. Mut otetaan tähän yksi mugshotti. Meikän kaveriporukassa ei hirveästi spontaaneja reissuja nähdä. Nimittäin olin kaverin kanssa menossa keskisen kyläkauppaan, mikä ikinä onkaan nimi, tunnin ajomatkan päässä. Piti suunnitella kuukautta etukäteen se reissu, että se onnistu. On muuten hieno paikka kesäsi, aurinko paistaa, on lämmin ja kaikilla on kiva. Mä en oo nähnyt sua ikinä täällä kesällä. Vois olla kiva paikka, jos kävis. On kuullut juttua. On aurinkoinen keli ja kaikki. Ei muuta kuin tähän näin vaan ottaa hyvä asento ja nautiskelee tästä ihanasta lämmöstä. Kelaa kun tässä olisi joku fish and chipsit ja muutama kylmä kaleeksi tuossa vieressä. Sehän on absolutisti. Niin, mut se oli, kato se sana, että kelaa ku olis. Mut ku ei oo. Mut vois olla, jos haluis. Tai osais, tai ois rahaa vaikka ensinnäkin. Mut kelaa ku. En ois istunut tällaiseen lätäkköön, kun perse on nyt ihan märkä. Niin no. Se on nyt sun omia valintoja taas elämässä.
Tuohan se absoluutismiki. Ja itse asiassa kaikki on oma valinta. On hyvä keli ja hyvä mieli ja hyvä fiilis. Kohta on kesä, aurinko ja helle. Kohta on kesä. Eiku, nyt on kesä, tytöltä näkyy. Kyllä mä suosittelen, että jatkamaan sitä someuraa. Ei toi lauluura oikein oo sulle. Puuttuva palanen. Oot mun puuttuva palanen. Mun sydämestä puuttuu syke ja mä oon kuolemassa. Mä olisin halunnut, että täällä olisi joku kahvila auki, terassikahvila, hyvä keli. Täällä ei ole mikään auki. Ei, kaikki on kiinni. Joutuu mennä sisälle kahville. Ja mä en just astunut tällaiseen niinku vesilammikkaan. Astuin mun ruuankin. Tää reissu on mennyt yhtä vituis kun... Nyt on kameramieheltä oikeesti omistautumista. Ensinnäkin istuu märälle penkille pienoisen vesilätäkköön. Sen jälkeen astuu ihan järeisyttävän syvään vesilätäkköön ja kengät aivan märkänä. Tästä koko hommasta puuttuisi vielä se, että se menisi ja vetäisi oikeesti kunnon lipaat jossain alamäessä, kun täällä on aika liukasta, niin... Mulla ei makseta tarpeeksi. Ai niin, eihän mulle maksetakaan. Siis sähän maksat mulle tästä, että mä kuvaan tätä videoa. Niin, no sähän voisit maksaa vaikka noin sun energiajuomaskin itse. Niin, mutta tässä homman nimi on se, että mulla ei ole rahaa, sulla on rahaa, ja me tehdään sun rahalla kontenttia, että mä voisin saada rahaa, jotka mä pidän itsellä, enkä maksa sulle mitään. Et jos joskus musta tulee Mr. Kusimutteri. Paskavatka. Hemmeti hyvä nimi, mennään tolla. Siis mikä sun nimi oli? Riku. Voi vittu Riku, siinä on meillä uusi saatana, Stenforssi. Mä olen TV-alan ammattilainen, The Jyrki Nissinen. Ja onnistuneen TV-haastattelun salaisuus on 1, 2, 3, ei vitunkaan hajua, joten mennään niillä paskakysymyksillä. Mä tiedän. Sieltä on tullut hyviä ehdotuksia Instagramin puolelle, mutta valitettavasti ei hirveen hyvin esimerkiksi jetteilyä voida tuolla. Mä oon siitä outo jätkä, että mä tuun kahvilaan ja tilaan siis ihan niin kuin perus zumpendeeroksen mustana. Jouduttiin tulla vakkaripaikkaan kahville, koska ei ole ulkona terassilla kahviloita, ei vaan ole vielä. Miksei ole? Maaliskuu on jo. Esimerkiksi huvipuistoihin ei varmaan hirveesti ole asiaa tälleen talvella. Yksi ne ei varmaan käytössä, kaksi voisi tulla aika kylmä. Mutta on yksi asia, mitä me silti periaatteessa voidaan toteuttaa, vaikka on talvi ja lunta ja kylmä ja kaikkia vituttaa. Shoutout Muuramen K-supermarket. On hyvä paikka. Mitä sä ottaisit, jos pitäis piknikille lähteä? Sä et oo hirveesti piknik-tyyppejä, mutta mitä ottaisit? Jätski, kiflar-pulla. Käärittorttua on ihan perseestä, ei mä oteta sitä. Nää on hyviä. Otetaan tämmönen. Mennään tällä. Joku juomingi, totta kai, koska tuolla on helle. Tulee hiki, jos ei juo, tai on muuten vaan kuuma. Pullat. Jos ajattelet kesää, lämmintä päivää ja pitäisi jätskiä saada, niin mikä jätski se tulee mieleen? On vain yksi oikea vastaus. No mikä se? Kuningana tuutti. Ja se on aivan päin helvettiä nimittäin. Tiedätkö mikä on oikeasti? Tämä on hyvä tuote sieltä parhaimmasta päästä. Jos sä viettäisit täydellistä kesäpäivää, mikä olisi semmonen yksi tekeminen, mitä sä haluaisit tehdä? Oikeesti? Joo. En tekisi yhtään mitään, mutta pääsit vaan nurkotavassa, ei oo puhkeutunut jotain. Mä kattelin, että kesämies hommia on tulee ehkä huono ideansa vaan tapaa tullakin kolosissa. Sinne lumeen vaan, joku viltti siihen ja siihen vaan. Hieno biitsikenttä. Tossa voitais vaikka pelaa biitsiä. Mitä me voidaan tehdä, niin me voidaan pitää piknikki täällä silti. Ei muuta kuin vaatteiden vaihto ja sitten ottaa vaan aurinko. Se on muuta kuin bileet alkaa täällä rannalla. Let's go! Mennään. UV-indeksi. Pakkasen puolella niin kuin on lämpötilakin. Makaamaan. Oi et. On vähän kylmä. Se kiva kassa, täti, neiti, niin se vastas, en yhtään mitään, haluisin maata vaan nurmikolla ja katsoa ylöspäin ja olla vaan. Joten mitä me tehdään nyt? Niin me vaan ollaan tässä. No ei ole nurmikkoa, mutta on lunta. Se mitä me tultiin tänne oikeesti tekemään, me tultiin piknikille. Piknikki, kyllä natsaat, paistaa aurinko, hyvä mieli, ainakin ihan ok seura. Kyllä natsa. Lähdetään syömään.
on muuten ihan saakkeli. Monet ehotti siellä uimista rannalla, järvessä, meressä, että se on parasta kesällä. Mä yhdyn siihen, se on oikeasti tosi kiva, vaikka en ikinä tykkääkään uimassa. Se on vähän vaikea toteuttaa täällä, nimittäin kattokaa, me ollaan rannalla. Mistä sä meet oikeasti uimaan? Se on jäässä. Miten, pitäisikö mun mennä avanta? Kyllä sä voit mennä, mutta mä en oo kastelemassa varjopaitanikaan. Ja voin katsoa joku toinen ranta, että onko siellä mitään paikkaa, mihin mennä. Koska täällä ei sitä ole. Lähtee ranta. Sulla. Oh. Missä se ranta on, kun täällä on kaikki ihan lumeessa? Eikä ole kyllä hirveästi muitakaan täällä rannalla. Mä en tiedä johtuuko se siitä, että täällä on ihan pirun kylmä. Me ollaan futiskentällä. Kesäpäivän viettämässä ja lumitöitä tehdessä. Ei se on muuta kuin pelaamaan. Puhelinkin varmaan rikki. Jalka ainakin rikki. Oli melkein yläpesä. Kerrankin sai pesä. Me ollaan tultu nyt ulkogymille. Eikö lähetä tekemään joku pikku treeni? Oli se kuule reeni. Oikeesti pakko ihmetellä ääneen, että miten mä oon pärjännyt miinus 25 asteen pakkassa ja ylikin. Silloin oli joku miinus 30 silloin. Nyt kun me oltiin täällä kuvailees noit kesäjuttui ja mä oon ihan jäässä. Tässä ei oo mitään järkeä. Aivan hypotermian partaalla. Aivan kuolemaisilla. Aivan loppu. Voitteko oikeesti antaa hetken näille jäljille, mitä tuli sit futiksessa? Oikeesti kattokaa. Kello on tommonen 1:30. Täydelliseen kesäpäivään mun mielestä kyllä kuuluu se, että välillä ottaa vähän chillisti. Ja me ollaan nyt sitä tässä otettu. Yöaikaan, kesäillat, sehän on parasta kesää yö. Nyt me tultiin tänne Muuramen legendaariselle ihan tosi hyvälle paikalle. Lähdetään katsoa, miltä siellä näyttää. Muuta. Täällä on kesällä, varsinkin auringonlaskuaikaan, voi vie vaikka jonkun kauniin tytön tänne. Itähän en siis vie, koska ei mulla mitään semmosia oo. Mut siis kattokaa tää maisema. Tää on kaunis Muurame. Ihailkaa sitä hetki. Mä oon aivan jäässä, lähetään menee täältä. Tiedätkö mikä oli muuten yksi eniten ehdotetumista asioista tuolla Instagramin puolella? No? Yöajelut kaverin kanssa. Yöajelut? Joo. Eli kaasupahvia. Tup! Vaikka toi. Vaikka mun edessä oli hyvää safkaa, niin siltikään mä en pystynyt nauttimaan sit täysin, koska mä jouduin kohdata seuraavaksi mun pahimman pelon. Seuraavaksi mennään tekemään asiaa, mitä mä en odota yhtään. Homman nimi on se, että me ollaan tultu avantoon. Me ollaan tullut uimaan, koska niin moni oikeasti pisteet kesällä, kesään kuuluu uiminen. Joten kyllähän meidän pitää mennä nyt sit uimaan tonne. Vaikka toi vesi, se näyttää aika kylmältä ja ei se auta muuta kuin lähteä suorittaa. Tuutko mukaan? Eh. Miksi? Sulla ei ole tarpeeksi rahaa, että mä lähtisin tänne kylmään veteen. Iso mies pystyy kyllä mennä tonne ja sen takia mä en pysty, koska mä en ole iso mies. Siis kaikkea sä teet kyllä näiden videoiden eteen. Jos mä olisin sä, niin mä ottaisin vaan niinku jonkun vanhan klipin, missä sä meet veteä voiceoverasi. Ei voi kuseettaa, kun se on pakko tehdä, kun ei voi huija. Katso, se on kylmää oikeesti. Se on soronoo ja meistä ei kuulu, minusta ei kuulu enää mitään tämän jälkeen. Bränkätään teemme. Ei vittu, tää on kylmää mitään. En mä halua mennä. Okei, mä tuun poistamaan. Mä oon jäässä. Tykkää, tilaa, kommentoi. On nyt hiljaa, mä teetä loppu. Tykkää, tilaa, kommentoi. Nyt oikeesti. Sulla loppu muisti. Mitä? Sulla loppu muisti puhelimesta, ei ottanut. Mikäpäs tässä vähän toi, en mä tiedä. Eipäs tässä mitään.